Oikein hyvää sunnuntai-iltaa jälleen ja tervetuloa seuraamaan sabattia. Maaliskuu on puolessa välissä, emmekä edelleenkään halua muuttaa mitään, emmekä edes vaikuttaa, kunhan vain hölötämme yhteen ääneen ja luomme eräänlaisen atonaalisen soraäänisinfonian kolmeen viihteen tekijän kanssa. Mä haluan ehkä viihdyttää, toisaalta haistetaan paskat koko valtiovallalle, vaan mitä haluaa Anu? Sekä viihdyttää että haistattaa, mutta mua kutsuu toi lakeus. Että eiköhän mennä keskustella meidän vieraiden kanssa näistä aiheista. Yeah. No niin, tervetuloa Antti. Hauska nähdä. Kiva, kiva. Ja sitten mun vierellä on täällä Pasi Kaunisto. Tervetuloa myöskin. Ja miten mä nyt sinut oikein esittelisin? Todetaan tässä vaiheessa ainoastaan, että kikka, hauska nähdä näin läheltä. Olen varmasti nyt parhaassa asemassa kuin moni mies haluaisi olla. Minä olen olla. Lähempänä. Mä oon kateellinen. Okay, mut yleisönä meillä on ketä tänään? Tampereen kauppaoppilaitoksen eri linjojen opiskelijoita. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. No niin, lähdetään liikkeelle. Mitä sitä senään mietitään? Pasi, miksi ei sua näkynyt eikä kuulunut pitkään aikaa missään? Missä sä oot ollut? Kyllä mä olen tehnyt tätä laulutyötä ihan vaikka levyjä ei ole sillain tullutkaan kuin ihan nuorena poikana. Mä olen pitänyt vähän kirkkokonserttia, viihdekonsertteja ja sitten myöskin tämmöistä kevyttä musiikkia laulanut ihan kyllä keikoilla. Ja levyjäkin vuosi takaperin tuli viimeinen ja työn alla tässä taas on uutta. On tulossa, kiva. Joo, eihän sitä nyt kesken voi lopettaa. No ei varmasti. Sä puhut näistä kirkkojutuista, oletko sä nyt joku tuleva, mikä tämä on, tämä ratsastava, laulava kasakka? Sä et ole pysy kyllä hevosen selässä, musta tuntuu siltä. Minä olen ratsastanut muuten, kyllä. Joo. Mä koen, että kun mä saan laulaa kaikenlaista musiikkia, niin mä palvelen sillä yleisön kaikista parhaiten. Ja ne on todella kauniita tekstejä, kauniita lauluja, nämä kirkkolaulut. Totta kai, pelkkää asiahan se on. Niin. Ja sit mä äsken vähän ohitin sun nopeasti, esittelin ainoastaan kikkeä. Tietenkin minun olisi pitänyt sanoa, että tervetuloa Suomen Samantha Fox, Suomen Sabrina, nainen, jolla kaikki on hartioiden alapuolella. Eikö sä jo kyllästynyt tuohon? Miltä tollainen esittely olisi tuntunut? No se on niin kuin mun mielestä turhaa. Että niin. Mä koen asian siellä todellakin, että mä oon oma itseni, että täytyykö sitä vielä vakuutella. Että, mä luulen, että Suomen kansa nyt jo tietää kuitenkin, että mä oon kikka enkä mikään Suomen Sabrina. Mutta eikö se ollut hyvä, että mä jätin mainitsematta nämä asiat ja otin sut no, ihan eri vaiheessa? No sähän otit ne jo esille. Mutta. Eikö mä vaan kerroin sen, että mistä mä en puhu? Selvä, no joo. Toi Irvin on sua lähellä, niin puhu sä sille jotain. Sä oot rundilla koko ajan, keikkaa riittää. Koko ajan. No mä olen tehnyt tätä vuodesta 62. Aivan. Ja jatkat. No mitä, mä olen Jumalan armosta syntynyt musiikintekijä. En mä sille mitään voi. Ihan oikein. Syntinen saatana kurja. Niin. Teillä on kahdella on sellaiset tavallaan niin kuin hahmot. Sä oot sellainen haistakaa paska koko valtiovalta mies ja kikka on tällainen valmis, mutta ehkä ainoastaan näiden aikuisten miesten mielikuvituksissa. Onko tämä haistakaa paska koko valtiovalta sellainen, mikä se istuu sinulle? Se on minun mielipiteeni tästä järjestelmästä. Joo. Ja tietysti kun hän on taas, hän pystyy niin kuin tällä niin kuin näyttävyydellään, niin naisellisuudellaan hoitamaan semmoisia asioita. Minä olen ruumaa, mun täytyy taas hoitaa sitten niin kuin täältä. Siis kun toi on kaunis, niin sille ei ole tuolla mitään, niin se tarjoaa. No, se menee niin kuin myötänä alapuolelle, että kikka hoitaa. Sitä niin tarkoittaa, että sä vaan otit sen tolla lailla. Joo, no kunhan otin. Pasi, onko sulla mitään roolia ollut tuossa uran aikana, jos mä mainitsin nämä kaksi noilta? Joo, kyllä mulla on ollut alusta pitäen varmaan semmoinen perheen isärooli. Sä oot sellainen kiltti. Kiltti, ja kyllä mä aika kiltti varmaan ollut, olenkin ollut. Se on sopinut mun tähän uraani parhaiten, tämmönen kiltin laulajan rooli. Et sun pukuhuoneiden takana ei ole ollut naisjoukkoa, joka on, että ota minut, niin kuin sun pukuhuoneen takana on miehiä varmaan. Tai sitten sun takana on myös miehiä, jotka sanoo, että anna mulle kans huikat. Ihan miehiä. Huikat, huikat, se on toinen asia. Joo. Siinä oli jollain jotain kysyttävää. Anteeksi, joo. Miten kaupallisissa yrityksissä yleensä suunnataan joku asia jollekin tietylle ryhmälle? Oletteko te ajatellut, että jokainen teistä, kun teette lauluja, suuntaatte sen jollekin vai laulatteko kaikille? Ota sä Pasi ensin. Joo, kyllä varmasti levytuottaja suuntaa nämä uudet tuotteet, levyt jollekin ryhmälle ja luonnollisesti niin Pasi Kaunistoa ei kannata kaupata
näille, sanotaan nyt alle 18-vuotiaille, alle 15-vuotiaille lapsille. Entäs se? No mulla tässä, mä oon tuossa huomannut, että mulla ei mitään rajaa. Että kyllä musta pitävät ihan kaikki. Eikö musta pitävät kaikki? Nyt kun makeilin. Entäs sä? No joo, mä sanoisin tuohon semmoisen asian, että kun me tehdään Veksin kanssa tiimiä, me ei tiedetä siinä vaiheessa, kun me tehdään. Joo. Se nauha pyörii siellä studiolla. Kun me tehdään se tavara, me ei tiedetä siitä yhtään mitään. Joo. Ihmiset päättää itse. Joo. Tässä pari ihmistä on mainittu jo tällaisen niin kuin tuotteen. Sä mainitsit Veksisalmen. Kuinka paljon sä olet Veksisalmen tuote ja kuinka paljon on Anttia mukana? 100%. Ei, kun me ollaan tiimi. Meitä on kaksi kaveria. Me ollaan ihan pikkupojasta asti tehty musiikkia. Niin kuin Veksi runoilee ja sä säveltelet. Niin mä sävellän ja sitten me tehdään. Mielestäni on kiva tehdä. Joo. Ja me tehdään ja jos menee, niin menee, jos ei, niin ei. Sä oot säveltänyt jotain itse. Jotain. Niin alun perin, eikö Sokki aloittanut itse? Niin koko myös ajan. Edelleen? Totta kai. Voi olla, kun sä et tiedä tuommoisen. Mutta Kikka, Veksisalmi on niinku selkeästi sun kaveris. Me ollaan kavereita, niin, joo. Kuka sun takana tai edessä sivulla päällä alla oleva mies on, vai teekö se jonkun naisen kanssa näitä juttuja? Kuule, että meillä on tässä tämmöinen tietynlainen tiimi, että meillä ei ole mitään, kukaan alla eikä päällä eikä missään, että ei ole tällaista. Joo. Tällaista ollenkaan. Mutta onko sulla joku sellainen hahmo, kenet sä voit mainita aivan niin kuin Antti mainitsi äsken Veksin? No mulla ei oikeastaan ole kyllä sellaista. Että meitä on todellakin tämmöinen tiimi, että siinä on monta ihmistä ja mun säveltäjät ja sanottajat. Mä luulen, että sulla on paljon vapaaehtoisia tulos. Siinä on erilainen systeemi siinä mielessä, että me ollaan niin kuin Veksin kanssa siis luojia. Me tehdään. Voi Jeesus. Siis Kikkahan niin kuin laulaa valmiita tuotteita. Kikka on niin kuin iskelmälaulaja. Joo, joo. Niin kuin Pasikin, eikö näin? Näin on. Joo. Te teette muiden tuotteita. Me tehdään. Te lähdetään nollasta. Te duunaatte itse. Me lähdetään valkoisesta paperista, missä ei ole mitään. Joo. Ja silloin se on mielenkiintoista. Se on mielenkiintoista näperellä siinä. Oliko sulla, niin, Pasi, silloin kun sä teit aktiivisesti keikkoja, lauloit näitä Lakkeuden kutsuja ja muita, niin joku sellainen hahmo, jonka kanssa sä pystyit luomaan? Mä tein Toivo Kärjen kanssa silloin hyvin paljon ja vieläkin tekisin mielelläni hänen kanssa yhteistyötä, mutta tänä päivänä on niin levymarkkinat sillä, että on vaan niin kuin aina tämmöinen 1, 2, 3 semmoista laulajaa, jotka ovat joiden levyt myydään hyvin. Joo. Ja me muut otetaan sitten sieltä niitä rippeitä. Ja joo, nyt on hyvin tarkkaan katsottava, mitä tehdään. Joo. Ja sen tähden ei pidetä kiirettä, koska niitä tuotteita on aika paljon jo tehty. Kikka, mä olisin semmoista kysynyt. Tietysti tämä on asia, mistä sulle aina kysytään ja niin poispäin, kun pidetään niin sanottuna tuotteena asioita, sä et hyväksy, että sä oot mikään tuote. Mm. Enkä minäkään, mutta että hyvin monet miehet varsinkin pitää, että sä olet tämmöinen luonut oma imagos, semmoinen seksisymbolinen ja muuta. Nätti pakkaus. Niin. Niin joo, että joo, niin kuin sanoit, että mä en sillä tavalla, en koe sitä tollakaan, että mä oon sillä tavalla tuote, että mä olen oma itseni ihmisten joukossa ja näin, että niin, miten takia se privaatissa niin kuin vaikuttaa suhun, koska kuitenkin varmasti ihmiset tunnistaa sut joka puolella ja sua pidetään varmaan, että odotetaan, että sä olet samanlainen tuote kuin siellä lavalla. No periaatteessa kyllä joo, mutta kuitenkin ihmiset tulevat esimerkiksi, pyytävät nimareja tämmöistä tuo kadulla ja näin, että siinä jos ei ole mitään vastakohta eikä näin. Et mä pidän kyllä siitä, mutta kuitenkin ne on hyväksynyt mut kuitenkin tällaisena, että ei näkö sitä tiettyä, että mun pitäisi vaikka pukeutua samalla lailla, kun mä kävelen tuolla kadulla, ukloitan koiraa tai aivan jotain. Et ei sellaista ole. Että kyllä ne kuitenkin, kyllä se niin kuin näkyy sillä tavalla, että on eihän siinä sitten taas ole mitään, vaikka kulkistua missä. Kyllä se kuitenkin mun käsittääkseni haluat niin kuin olla Kikkana kadullakin. No periaatteessa kyllä, tai aina mä oon kuitenkin Kikka, että onko siinä sitten väliä, onko siis mä tarvitaan pukeutumissa ja muissa, niin se siis se niin, toi oli hyvä, kuinka harkittu tällainen? Niin harkittuna sitä mieltä. Ei ole harkittu periaatteessa niinku mitään, että mä oon niinku vaan oma itseni ja koko ajan. Ja niin ulkona edes mitään. Ei, inhoittava juttu, joo, toi on. Oliko siellä jollain jotain? Joo, tästä imakosta kun oli vielä, niin Kikallahan on ollut tämä nyt alusta lähtien tämä imako, millä on tehty niin kuin huipulle tai tänne pinnalle, että on päästy. Onko Antilla esimerkiksi ollut tämä imako ihan alusta lähtien sama jatkuvasti? Silloin kun ei, pinnalle ei lähtenyt ollut itse mitään imakoa. Ihmiset ovat sen itse tehneet. En mä ollut. Mä olen ollut Antti Hammarberg aina.
Joo. Mutta onko sama, että kun sä sanoit, että tämmöinen kiltin miehen, kiltin laulajan homma niin kuin sopii sun uraan kaikista parhaiten, niin onko sulla sitten joku tämmöinen, että joku haistattelijahomma, että onko se sillä lailla hard? Niin. Ei, kun mähän sanoin, että... Niin, ei mulla siis ole, ei mulla ole mitään, kun mä en, se on mun mielipiteeni asioista ja asia on niin. Mm. Mulla on kohdeltu kaltoin. No sä haluat yhtä lailla näyttää sen nyt edelleen, kun sä kuljet kadulla, että sua on kohdeltu kaltoin. En mä kadulla, ei missään tapauksessa. Kun mä, onneksi, että mä saan, ei, se on ihan eri asia. Siis mä tarkoitin tällä sitä äskeisellä, että tuota, mä voin kulkea ihan minkälaisissa räteissä tuolla vaan. Niin kuin kuljen köyhä kansantaiteilija on ollut pakko nöyriä kulkea räteissä, kun ei ole varaa ostaa siis vaatteita. Mutta siis, että hän pitää niin kuin sitä niin sanottua kikkaa tuo kadullakin, eiks niin? No, mutta se on ihan sama, tota, noin, niin, tuo, ihan sama, sä oot aina sama. Hei, tässä tuli tota, noin, sun puheenvuorosta äsken mieleen tällainen vennamolaisuus. Ja Älä nyt vielä keskeä. Tota, mun muistini mukaan sä oot ollut, SMP:n jonkinlaisena ehdokkaana jossain presidentin valitsijamiesvaaleista jossain muualla? En, mä oon ollut kerran. Siis mä oon pyydetty kerran. Joo. Ja mä olen ollut sitoutumattomana. Mut minkä puolueen sitoutumattomana? SMP:n sitoutumattomana, joo, kun mä pyydettiin. Joo. Mutta sillähän ei ole mitään merkitystä, koska mä olen sitoutumattomana siellä. Joo. Ja tota, se oli ihan täydellinen vitsi siinä mielessä, että koska eihän sillä mitään merkitystä, jos sä pyydät mua johonkin, joo, esimerkiksi kokoukseen, että voihan mä sulle sanoa, että ei sillä mitään väliä. Niin sä teet jos sä keikan tavallaan. Jos sä pyydät multa postimerkin, niin jos mulla on se posti, niin voin mä sulle antaa, tai jos vaikkei mulla ole, niin ei sillä mitään merkitystä. Voin mä sanoa, että mä hoidan huomenna postimerkin, että siis niin kuin vitsi mielessä. Joo, mutta sä sanoit, että sä et koska niin kuin... se on niin kuin semmoinen vitsi siis. Ha. Poliittinen vitsi, ja koska siis eihän yhdellä ihmisellä ole mitään mahdollisuutta eikä ihan vaikuttaa kahdellakaan. Eikä kahdella. Niin. Mutta kuitenkin sä sanoit, että sä et ole niinku poliittinen, mutta kuitenkin sä oot aika nopeasti reagoinut yhteiskunnan asioihin. Joku Lievestuoren Liisat ja nyt tämä telakkalaulu ja Seutulat ja nämä tällaiset. Et sä kuitenkin seuraat vai veksikö seuraan? Seuraan. Joo, me seurataan veksikö. Ja sä allekirjoitat kaikki nämä hommat aina? No, meillä on samanlaiset mielipiteet veksin kanssa. Joo. Niin Kikalta mä haluaisin kysyä, että tämä on imakos. Luuletko, että se säilyy pitkään, että sä pystyt niinku tällä kikkana esiintymään vuositolkulla, että se toi hahmo, niin sanottu, sun imakos kestää? No, siis koskaan hän ei tiedä sitten, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Niin. Että mä luotan tuolla siihen, että mä oon oma itseni ja tota, totta kai ehkä laulut säilytät haluaa... Säilytät tämän linjan kuitenkin. Siis. Kyllä, sillä tavalla ainakin osittain, että ei koskaan tiedä, minkälaisia biisejä mä haluan itsekin, kun mä rupean nyt itse todellakin kanssa yritän tehdä tässä, niin että minkälaisia ne tulee olemaan tulevaisuudessa. Joo. Et se sitten ehkä kuitenkin, ja se näyttää sitten, että tykkääkö kansa vai eikö tykkää. Jos sä kerroit, että sä oot sellainen runoilija, mutta siellä on taas puheenvuoroja. Eikö sua häiritse se, että et, tota, no, niin useat ihmiset pitää sua suosittuna, tai heidän mielestä sä oot suosittu sen takia, että sä näytät joltakin, eikä vaan siksi, että sä laulat hyvin? Mä luulen, että siinä on kuitenkin kokonaisuus. Että ehkä kuitenkin se näyttävyys ja sitten myös se. Se on monelle ongelma, että jos sä näytät hyvältä, niin silloin ajatellaan, että on tyhmä ja toisaalta se, ei saisi niin silloin olla esillä, että rumat vaan niin pitäisi olla esillä. Pasi, hei, puhuttiin äsken näiden tota, musiikista ja niistä sanomista. Sä lauloit tällaisia, miten sä luonnehtisit näitä lakeuden kutsuja, näitä tällaisia biisejä, mistä sä lauloit? Rakkauslaulujen jälkeen oli esimerkiksi kotiseutu rakkauslauluja tavallaan. Joo. Eli siihen aikaan 70-luvun alussa, kun ihmisiä oli tätä maatapako suurimmillaan varmaan, niin silloin nämä vanhat kotiseudut muistui tietenkin näiden laulujen myötä mieleen. Ja toisaalta Lakeuden kutsu nyt oli Toivo Kärjen, siis Lakeus Topion Lakeudelta kotoisin, Koitere Karjalan Helmi oli sitten taas hänen äitinsä puolelta Mateli Kuivalattaren kotiseutu, että se oli tietynlainen Topin myöskin johdatus. Ja sitten toisaalta se, että se on semmoista puhdasta rakkautta kyllä sinne kotiseutuun päin, joka ihmisellä. Ja se niin kuin pätee sinuukin, että kyllä se pitää, pätee. Ja olisitko valmis tekemään vielä tänä päivänä siis yhtä lailla käymään keikoilla, niin kuin lavoilla? No, mulla on tämmöinen oma yritys Tampereella,
Ja se hiukan rajoittaa mun keikkahommaa, mutta kyllä meillä nyt syksyllä me tehdään suomalaista iltaa Katrin kanssa 32 keikkaa ihan peräkkäin. Semmoisia konsertteja. Että kyllä mä niin kun joudun irrottautumaan sieltä. Ja mutta tietenkin se, kun tätä on 23 vuotta tehnyt, niin eihän se niin kauhean hinku enää sinne keikalle kuitenkaan ole kuin nuorena. Niin just. Kuule Antti, tämmöinen elokuva kuin Kivi sydän on joskus tehty. Koska se on tehty? Mä en tiedä mitään, ikävä kyllä en ole nähnyt sitä. En minäkään tiedä. Etkö? En. Pitäisikö sellainen olla sitten? Semmoinen on tehty. Se on, joo, eikö se ole Veijalaisen kirja? On, Veijalaisen kirjan mukaan tehty. Elokuva ja kirjat on joskus. Mutta multa ei koskaan kysytty mitään. Oletko sä nähnytkö sitä edes? Olen sen videolta katsonut sen. Onko se sinusta kertova elokuva vai mikä se on? En minä tiedä. Kysy Veijalaisuutta. Entäs tämä kirja sitten? Niin ei, mulla on mitään tekemistä. Mulla ei ole mitään tekemistä sen koko kirjan kanssa. Ne vaan duunailee ja niin, sä elät. Veijalaisen on kirjoittanut sellaisen kirjan. On se Vesseli. On se mukaan. Saman kaupungin poikia, noin, niin. Noin kohti. Rahapulassa ehkä kirjoitti joskus aina. Sitähän me tehdään kaikki. Kikka. Sun musiikkiisi ja sun laulujen sanoihin, kotiseutua ja nopeita reagointeja yhteiskunnan asioihin. Sun laulusi sijaitsevat joko niinku ihan todellisesti tai alitajuisella tasolla lakanoiden välissä hyvin pitkälle. No ehkä osittain, mutta sehän on niin luonnollista kaikki asiat. Niin. Kuitenkin jos ajatellaan jotain mun sanoja, mitä nyt onkaan, niin kaikkihan on niin luonnollista kuitenkin. Niin on, joo. Että se toimii. Siellä oli jo. Eikö sulla ole mitään tarvetta tai halua vaikuttaa asioihin? Kun ajattelet, että kuitenkin jos pääsee tuollaan niin kameroiden taakse, niin haluaisi sanoa tai jotain muuta kuin, että mä haluan viihdyttää tällainen. Mitä sä tarkoitat niin kuin sillä tavalla? No esimerkiksi niin kuin Irvinillä, niin mulla on ihan, mun mielestä se on selvä, että se on niin kuin aina ajan tasalla. Ja se yrittää niin kuin saada niitä ongelmia esille ja niin kuin se laittaa ihmisille tutuiksi. Mm. Ei sulla ole mitään tarvetta semmoiseen. No ehkä tässä on juuri se, että kuitenkin kaikki on niin luonnollista, että kuka uskaltaa laulaa vaikka tämän tyyppisiä kuin minä laulan. Että kuitenkin kaikki, no jos sanotaan tuollakin erotiikka tai tämmöinen, niin sehän on kaikki luonnollista kuitenkin. Se on aina moni ei vaan niin kuin sano, ei ehkä tuo se tällä tavalla esille kuin minä tuon. Jos hommat saa siellä niin kuin hoitumaan hyvin lakanoiden välissä, niin sen jälkeen tulee varmaan hyviä päätöksiä. Sanotaan, että jos Suomisen ja Holkerilla ja pojilla menisi hyvin siellä, niin mä luulen, että verotus olisi paljon alhaisempi. Niin, eikö sulle sopisi sellaiset pankkilakot loppuisi, siis, ehkä ne loppuukin nyt, kun tytöt on tyytyväisiä. Kikka sanoo oikein, että kaikki on luonnollista. Mun Kikka sanoo, että kaikki on luonnollista. Totta kai kaikki on luonnollista. Eihän meitäkään täällä olisi, ellei jotain olisi tapahtunut niin. Ne on ollut lakanoiden välissä tai sitten jossain puistossa tai jossain sähkötolmassa. Mutta olen osannut vaikka siitä on laulettu, että mitä siitä laulaa. Niin, pääsi, että sahataan. Joo, niin, pääsi, että huidotaan. Niin, joo. Kikka, sitten on tämmöistä, niin kuin mitä keskusteltu jotkut jossakin, että sun juttu. Sä laulat playbackinä. Pitääkö se paikkansa? Ei pidä, että mä laulan aina singbackinä, että mä en hyväksy playbackia. Siis kerro nyt meille, että mikä on singback ja playback ja playfront ja don't playback. Singback on 50%. Niin, se tarkoittaa sitä, että siis taustat tulee kasetilta ja mä laulan itse aidosti siihen. Entäs kuoro-osuudet? Ne tulee kans taustat, siis joo. Tulee kasetilta. Miksi sulla on omaa bändiä? Sen takia, että tässä vaiheessa en tunne sitä vielä niin kuin tarpeelliseksi, että nyt on hyvä keikkailla, kun mulla on niin paljon erilaisia tilaisuuksia, on yksityistilaisuuksia, mikä ei ehkä, tai jonnekin lavoille diskoihin ei ehkä mahdukaan bändiä, että se on hirveän vaikea sitten soveltaa. Niin kuvittelen niin 4-5 tällaista muskelimiestä, niin kuin Pasi Kaunisto siellä takana puhaltamassa saksofonia, mutta se olisi niin erotiikkaa kuulen vaikka kuinka paljon. No, siitä voisi joskus kyllä kokeilla esiin puoleen. Niin. Se jännä ilmiö, mä kävin seuraamassa sun keikkaasi viime. Ei, se oli jo toissa, muutama viikko sitten torstaina ja mä huomasin, että sulla ja Irvinillä on verrattain samanlainen yleisö. Siellä on niinku tietynlaisia kundeja, jotka nappaa aika paljon kaljaa ja sen jälkeen ne tulee, kun sä rupeet esiintymään, ne huitoo kädet pystys näin, mutta sitten kun sun esiintymisessä menee pitemmälle, niin käsi menee taskuun. Et se on sellainen ainoa ero, mutta niillä on molemmilla hirveä meininki. Teillä voi sama bändi, sullahan on Raggars usein takana, niin toimia sunkin kanssa. Ja aika. Yö ja Popena. Joo. Ootko sä kiinnittänyt, te ette ollut samalla keikalla ikinä? Ollaan. Se sama jengi aika hyvin. Hyvin ymmärrätte, että sä edustat naispuolista siitä, mitä hän edustaa miespuolista. Niin kuin, se on hyvin niin kuin tasapaino. Niin kun ajattelee tässä Pasia, niin on taas erilainen yleisö sulla. Niin. Se on vissiin aika paljon sellaista tanssilava porukkaa. Mulla on näissä ihan keikkapaikalla kyllä se on todella tanssiyleisö, että ei
ei siellä tulla mua vaan katsomaan. Joo. Mm-hmm. No nyt katsomisesta päästään sitten siihen aiheeseen, että kun me katsotaan nyt tässä Kikkaa, ei nyt niin kauhean nuorta enää, mutta kuitenkin hyvässä kunnossa. Et muuten itsekään ole ihan nuorta. En olekaan, niin, mutta edelleen niin kuin sanoin, hyvässä kunnossa olevaa ja kaunista uran 5-vuotisjuhlaa suurin piirtein viettävää ihmistä. Toinen on mukavasti kanssa hyvässä lihassa ja Irvin on edelleen hyvässä vedossa. Mikä on tämä tällaisen muusikon antama niin kuin panos? Viihteellä. Sä oot antanut niinku 100% itsestäsi ja välillä vähän ylikin. Niin, kysyksä nyt niinku mulle? Sulta ensin, joo. No, se on semmoinen asia, että se panos, niin mä lähden siitä, että mä olen pystynyt tekemään semmoisen asian, josta ehkä olen ollut joskus aikanaan itse pikkupoikana katkera, koska silloin ei ollut mitään viihdettä. Ja musta on kiva tehdä sillä lailla, että kun ihmiset tekee raskasta duunia ja tuommoista tuolla. Jos mä pystyn viihdyttämään heitä 100%, että niillä on kivaa, niin silloin mullakin on kivaa. Niin? Mutta sä oot niinku maksanut välillä siitä aika kovaa hintaa itsestä. Kovaa hintaa koko ajan. Onko sulla ikinä sellaista fiilistä, että helvetti, kun mä olisin tehnyt jotain muuta? Kukaan ihminen ei voi mennä taaksepäin. Ei voi, mutta ajatuksissa voi mennä. Ei voi mennä, eikä kannata mennä. Se on koska reaaliaika on se, mikä se on. Nyt ollaan vuodessa 1990 ja sillehän me ei voida mitään. Ei niin, joo. Sitten täytyy aina mennä eteenpäin. Joo. Ei taaksepäin voi. Kyllähän tietysti voisi niin kuin haaveilla vaan ja miettiä, että voi, miksi en mä silloin tehnyt ja miksi en mä silloin. Eihän se mitään auta. Mutta eikö sulle tule koskaan mieleen sinulla? Sä ajattelet, että sä et voi mennä ja nyt on tää ja näin on, mutta eikö koskaan tule, että paska reissu, mutta tulipa tehty? Ei, kato nythän, esimerkiksi nythän me ollaan tässä. Ei mun kannata mitään funtsata vanhoja. Ei niin. Mutta täytyy funtsaa eteenpäin. Mm. Entäs Kikka, sulla on aika paljon edessäpäin. Ja jos sä katsot nyt ympärillesi ja ajattelet, että sä olet naisena samanlainen kuin Pasi Kaunisto tai naisena samanlainen kuin Irvin Kuurman pitkän uraputken jälkeen, niin minkälaisia mietteitä se herättää? Mitä sä niin kuin otat pistämässä peliin? No mäkin todellakin viihdytän ja kiihdytän vielä siinä samalla, että annan kanssa oma panokseni kyllä ja tämmöistä raikasta musiikkia. Että mä luulen, että ei mulla oikeastaan mitään mietteitä, että jokainen on semmoinen kuin on. Sulla ei mitään pelkoja eikä sellaista niin kuin leimaantumista, että tuolla on se kutsu taas lavalla 10 vuoden kuluttua. Ei missään tapauksessa. Kuinka paljon sä oot valmistautunut itsestä siihen peliin ja perheestä se yleensä muuhasta? Anteeksi, mä en kuinka paljon sä oot valmis laittaa itsestä peliin siihen viihteen tekemisen takia? Niin kuin Antti on varmasti laittanut koko ajan, koko 100%. Pystytkö sä laittamaan myös sen 100%? No se on oikeastaan sillä tavalla, on antanut nyt jo. Niin kuin, että kyllä se sitä on, että kyllä sitä kaikensa antaa ja tekee parhaansa. Nyt sä oot niin kuin uras huipulla, että sä et voi enempää antaa. Sitäkö tarkoitat? Totta kai, kyllähän tässä aina kehitytään eteenpäin. Eteenpäin ollaan koko ajan menossa. Ei koskaan mä koen sillä, että ei saa jäädä paikalleen. Se on muuntumisesta. Aina niin, että muutuminen ja tämmöinen, että totta kai mennään eteenpäin. Et sillä tavalla mä koen. Mitäs 20 vuoden päästä, jos rupeaa ryppiä tulla silmiin, niin luuletko, että sun musiikkia kuunnellaan vielä ja uskotaan, että sä kiihdytät ihmisiä 20-30 vuotta eteenpäin? No miksei? Se on aivan luonnollista, että vanhenee sitten. Se on kaikki sekin on niin luonnollista. No, niin. Koko ajan lisää ja tulee edelleen. Pasi, entäs sun? No mä olen tietenkin antanut kaikkeni, eli se on ollut parasta, mitä mä olen osannut tehdä, laulaminen. Mutta se, että mä en ole siinä mielessä antanut kaikkeni, että mulla on myöskin perhe, joka on mulle vähintään yhtä tärkeä kuin tämä ura. Ja mä näin, että ei tämä julkisuus eikä tämä laulaminen, vaikka se on todella tärkeää, niin ei se kuitenkaan mun kohdallani. Mä en ole sille halunnut ihan kaikkea. Mistä se johtuu, että sä et halunnut antaa kaikkea? Onko se esimerkiksi ajatus, että kerran tämä mainen elämä kuitenkin loppuu ja sä katsot, että tässä elämässä on muutakin kuin pelkkä laulu? No kyllähän se niin on tietysti. Pasi Kauniston levyjä varmaan sitten, kun mä olen kuollut, niin kuunnellaan pari 30 vuotta, ehkä 50 vuotta, mutta tämän maailmankaikkeuden kannalta niin se on nyt yksi haide. Niin. Että siinä mielessä on hyvä myöskin ajatella näitä tulevia, siis kaunistoja, tulevia lapsia ja
perhettäni. Että... Ari Patti vielä, että siis, kun sä puhuit, kysyt äsken vastata julkisuus ja noin julkisuus. Siis julkisuudenhan tekee ihmiset. Mm. Eihän, ihan tavallisia lättypäitähän me ollaan niin kuin muutkin siis. Että ne ihmisethän tekee. Niin, mutta sä oot kuitenkin itse kuitenkin lähtenyt sille alalle. Enhän mä ole siis tieten tahtoen yrittänyt niin kuin julkisuuden henkilöksi. Ei, mutta sen... Vaan sun ihmiset on halunnut sen noin. Joo, mutta kyllä tähän sunkin uraasi, jos ajatellaan, niin kyllä siihen tiettyjä sellaisia juttuja sisältyy. Et mä sanoisin näin, että kyllä säkin oot tiettyjä markkinatemppuja urasi aikana tehnyt. Ei alun perin mitään. Ei alun perin, mutta niin kuin matkan aikana. No, se on tullut, se on muotoutunut niin, siihen. Niin mä meinan, joo, mutta mä oon niin kuin lähtenyt sillä, tai meillä on Veksin kanssa lähdetty alun perin, me ollaan vaan lähdetty pikkupoista asti. Veksi on runoillut, mä oon säveltänyt ja ihmiset on halunnut niitä. Jaa. Että se ei ole mikään sillä lailla, että otetaan joku esikuva tai otetaan joku hitti, ulkolainen hitti ja käännetään se siis suomeksi, joka on niinku suhtkot varmaa kamaa. Tai oli silloin, kun esimerkiksi nämä käännösiskelmän laulajat, otettiin joku Tom Jonesin, joku Delilah, käännettiin se suomeksi, se oli varma, niin on, että se menee. Koetko sä sitten, että Kikka ja Pasi, että ne ei ole toisaalta oikein kunnon taiteilijoita, että sä oot itse tehnyt aina kaikkia alusta pitäen ja he nyt laulaa käännöslauluja. Ei toi Kikka laulaa suomalaista alkuperää. Eihän sulla ole kaikki omaa, vai onko sulla Kikalla? Kikalla. Onko sulla kaikki omaa? Tunnetko sä olevas niinku parempi taiteilija kuin he, kun sä oot alusta kaikki? En mä tunne, esimerkiksi sulla oli yhtään parempi kuin sinä. Niin, mä en olekaan samanlaisia ihmisiä. Kyllä Antti varmaan on luonut yhden tähän kulmakiven tähän suomalaiseen musiikkielämään Veksin kanssa. Siis hän on käsite, joka on samalla tavalla kuin on mahdollisesti Tapio Rautavaarat tai sitten kuka tahansa näistä suomalaisista suurista. Eli hän jää omilla lauluillaan historiaan. Ja se mikä Irvinistä musta tekee hyvin merkittävän joskus, jos ajatellaan 60-luvun puoliväliä, oli se, että silloin oli näitä koulutettuja iskelmälaulajia, ja sitten sinne tulee tällaiset räkääniset laulajat, Irvin ja Emma Numminen ja Kaisa Korhonen ja kumppanit, joita ei voinut soittaa edes radiossakaan. Aivan oikein, oli kiellossa kaikki. Aivan niin, näin mä muistelin. Ja nyt taas Kikka on vähän siinä samassa tilanteessa, että sua taas pidetään niin kuin äsken tuolla tuli kommentti, että Edith Piaf osasi sentään laulaa. Mitä sä et näin ollen missään tapauksessa saa tehdä? Sä teet tällaista europurkkaa, joka myöskin on boikotissa tavallaan radiossa. Ehkä, mutta vähän eri syistä kuin sä. Onko? Se on liian helppoa, musta sellaista typerää. Yleisradio vaatii vähän sellaista ehkä jotain, ei liian osallistuvaa, mutta sellaista kantaottavaa. Sä oot niin kuin Dieter Bohlen ja nämä eurobiitit. Ei se ole boikotissa, mutta ne sinun ei suhtauduta vakavasti. Niin, sen takia, koska niin kuin tuota kuului, sä et osaa laulaa. Sä oot ainoastaan esiintyjä, joka menee lavalle ja heittää 2-3 biisiä ja löllöttää siinä ja lähtee pois. Tää tyttö nyökyttelee täällä. Joo, mutta onhan hänellä kuitenkin oma ihailija. Mä sanoin vain, että nämä kateelliset naiset ajattelee. Ehkä se on sitä, että miksi ihmiset voi tollakin, että jos olet näyttävä näköinen ja näin, niin miksi et sä osaa muka sit laulaa, että mä olen kohdannut alkuvaiheessa niin, kohtaisin. Mutta sen jälkeen niin, ole hiljaa nyt välillä. Mä kuka sanoo ole hiljaa? Se on mun rooli sanoa sulle. Puhuin häntä sille, että hänellä on kuitenkin oma ihailijakaartinsa. No eihän se mene on sullakin. Niin, ja hän aivan, myöskin. On, kyllä. Niin sitä myös ihmettä, että millä ihmeellinen syy. Olkoon mitä musaa tahansa, mutta kun jos hän tykkää, että se myy ja vetää ja ihmiset käy, niin helkkari soikoon miksei? Antaa vaan. Hän myöskin voi kehittää. Anteeksi, mitä? Mä en tajua, että mikä siinä myy, koska esimerkiksi kun mä kyselin ihmisiä tulemaan tänne yleisöksi, niin suurin osa ihmisistä oli kauhean ärsyyntynyt, kun mä mainitsin, että siellä tulee olemaan Kikka. Kysyit sä naisilta? Myös mieheltä ja naisilta. No mutta sehän on nasta juttu, että sä herätät jotain. Mutta kaikki voi olla ihailija. Jokaisella sullakin on paljon vihamiehiä, mä tiedän niitä isot kasat. Niin, just. Mutta nyt sen verran isoja rotteja, vaikka ei tuu sanomaan. Ai, voi ne uskalla niin. Että yhtä lailla siis meillä jokaisella, eikö niin? Ja yhtä lailla just. Hänellä on mahdollisuus kehittää myöskin lauluansa samanaikaisesti kuin kaikkea muuta. Meillä muillakin. Mutta se on just sitä, että onko väärin olla ihan...
kivan näköinen. Niin, et sitä se on monesti. Ihmiset on hyvin kateellisia helposti. Miksi voi ajatella, että tuollakin et osaa laulakin, kun niin monet on tullut sanoa, että sä tuolla osaat laulaa. Että mistä tämä johtuu, tämmöinen käsite? Ihmisillä on sellainen kuva, että sä kiinnität enemmän huomiota siihen, miltä sä näytät, kuin siihen, miltä mä kuulostan. Miksi se voi olla kokonaisuus? Miksi se voi semmoista olla? Jo tästähän Lenni Tairisto, tämä legendaarinen suomalainen muumio, on jo puhunut pitkän aikaa, että suomalaiset ei osaa pukeutua. Täällä pitää niin kuin pistää, Kikka nyt edustaa tätä kansainvälistä Eurooppaan astuvaa uljasta ihmistyyppiä. Me ollaan vaan niin kuin siellä veneen perätuhdella, hypätään mereen siinä vaiheessa, kun nämä porskuttaa eteenpäin euromarkkinoille tai jotain muuta. Sitten opettelee laulamaan niin, että kaikki tykkää siitä, kun esimerkiksi Irvinillä, joka ei paljon voi muutella muuta kuin... Mutta Kikka ei kaikki tykkää Irvinistä. Mutta Pasi osaa laulaa. Sulle on varmaan Irvinistä. Ei se ole ollenkaan sanottu. Pasi, olkaa hiljaa. Eikä sillä ole mitään merkitystä tämän levyjen myynnin kannalta, eikä suosion kannalta, kuinka hyvin minä taikka sinä osaat laulaa. Vaan se on todella se persoona, joka sitten myöhemmin kiinnittää tällä elämän kokemuksellansa taikka sitten jollain muulla tyypillänsä yleisö. Vaan, että hankitaan rahaa. Näköjään se, että sä jollakin lailla kiinnität huomiota ja sut hyväksytään. Sä voit tehdä levyjä ja niitä myydään. Eli rahaako tässä on vain kaikki? Eikö työnteon tarkoitus ole tavallaan hankkia rahaa, että saisi elantaa, jos taisi vaatteita? Niin. Tämähän tuli äsken julki se, että se halutaan viihdyttää, tehdä viihdettä. Betoniraudoittajakin taloja. Ei, mutta niin. Siis miksi suomalainen iskelmälaulaja aina niin kuin rupeaa ylistämään sitä köyhyyttään, kun tulee rahasta? Suomi on niin pieni maa, ei tällä tuota siis te olette niin taiteilijoita ja sitten te olette köyhiä aina. Ei täällä kyllä rikastuu. Kyllä se tehdään ihan niin kuin vaan viihteen vuoksi. Kyllä. Jos ajatellaan suomalaista tietyn ammattikunnan edustajia, joita on vaan 50, niin varmasti ne rikastuu paremmin kuin suomalainen laulaja. Niin, mutta onko se vertailukelpoinen? On se sikäli, että me ollaan kuitenkin erikoisryhmä, meitä on vaan noin 50, jotka tekee aktiivisesti levyjä. Siinä mielessä pitäisi rikastua, mutta eihän se mitään hyödytä se rikkaus totta kuitenkaan ketään. Kaikillahan niin, me... Eihän kukaan tällä rikastua. Kaikki haluaa rikastua, on se selvä. Kaikki haluaa rikastua, mennessä olla päästä. Eihän se tee onnelliseksi. Mä en karehdi ainakaan ketään lottovoittajaa. Niin, mutta kyllähän sullakin varmaan nyt hyvin menee noilla hautaushommissa. No, ei. Mä tiedän, se on. Töitten joukossa. Niin, se on ollut. Ja kuka noin toiselle kuoppaa kaivaa, niin se sinne itse laakee. Kun mennään eteenpäin tässä siltä. Tarpeeksi pitkään laulaja on esiintynyt, niin se nousee tavallaan tuonne ylös pyhien joukkoon. Tunnetko sä, Irvin, että sä olet jonkinlainen myytti? En mä ajattele sillä lailla. Kun mä menen lavalle, niin mä heitän sen homman pois ja se on sillä selvä. Joo, entäs Kikka, mikä sun tavoitteesi? Haluaisitko sä tulla tällaiseksi jonkinlaiseksi suureksi Madonna-hahmoksi Suomessa? No mä tiedän. Totta kai mä oon varmasti jäänyt sillä tavalla mieleen, että no olettaa, et ilman muuta, että totta kai jokainen haluaa kuitenkin olla oma persoonansa, että muistetaan. Joo. Entäs, miten sä näet oman roolisi nyt musiikin tekijänä? Mä haluan antaa tai siis ihmisille sen lahjan siirtää eteenpäin, minkä mä olen saanut. Joo, ja me jatketaan täällä edelleen keskustelua näiden iskelmälaulajien kanssa viihteestä, ja nyt ruvemme sitten puhumaan laajemmin iskelmätähden yksityiselämästä ja ennen kaikkea siihen liittyvistä salaisista asioista, joten menkää te pois, tämä on ihan intiimiä juttua nyt sitten. Kikka, mikä on sun yksityiselämäsi asema tällä hetkellä? Voitko sä pitää esimerkiksi poikaystävää? Totta kai, miksi sen voisi? No, kaikki kunnit haluaa sut kuitenkin. Et onko sun poikaystävällesi varattava aika sulle tavallaan? Onko se niin vähän selvemmin selittää? Voi. Totta kai mä voin sen aivan hyvin selittää sun selvemminkin. Sen, että kun sulla on kauheasti miesiä naimisissa.